No niin, ihanaa, syyskuun ensimmäistä päivää. Me ollaan just lähdössä käymään mun äitillä. Mä valmistauduin tossa vähän ja siellä on niin viileä, niin ekaa kertaa pystyn laittamaan tällaisen paksumman neulemekon. Laitoin tällaiset sydänkorvikset ja vähän tommosen rusehtavan silmämeikin ja kiaret. Siellä putoilee hienosti lehtiä, ihan semmonen syksyfiilis. Tää on ihan yksi mun lemppari neulemekoista. Mä löysin tän silloin sieltä Oliversin kirppikseltä. Tässä on villaa ja puuvillaa, niin tää on aivan ihana, kun kestää pesuun tosi hyvin. Ja tää on nyt ollut mulla niin vähän yli vuoden verran. Ja mä käytin tätä ihan hirveesti viime vuonna, niin kuin varmaan muistatte. Tää on aivan super ihanan cozy. Tässä on tollaista palmikkokuvioa. Lakkaan kynnet tämmöisellä syksysellä. Tää on wow kakao. Se on niin hyvän idea. Mä mietin, että olisi kiva viedä äitille jotain mukana. Sitten mä tajusin, että meillä on ihan sikana umppuja. Otetaan muutama omenat ja sitten mä teen semmosen pienen syksykimpun noista mun itse kasvattamista kukista. Tämä myös osti mulle maailman ihanimman sienikorin ja just tämmösen, mitä voi käyttää näihin harvest-juttuihin, sadonkorjuu-asioihin. Niin nyt otetaan täältä. Nämä on niin painavia nämä okset, että meillä on vähän liikaa omenoita, niin otetaan täältä muutamat omput. Mä lisäsin tähän vielä kosteita paperia, niin ne pysyy, ja sitten tämmösen omenapiirakan tuoksusen Sweet Creationsin tuoksuraikastimen, minkä voi laittaa sitten jonnekin shop online now! Vaadekaappiin tai jonnekin sauro! Sä oot alkanut niin repelöimään näissä videoissa. Mut voi laittaa just vaadekaappiin tai siivouskaappiin tai ihan mihin vaan. Mä en kestä, että tästä tuli niin söpö. Toi syksyvärinen pitää ottaa tuo etualle. So excited! Jännitys tiivistyy. Eli tästä varresta, eikö vaan? Joo, sillä te se siitä jää. Ihan tosta. Joo. Vitsi, onks vahva? Nice. Ei! Ei! Tervetuloa, Shana. Jep. Vitsi, tää on ihana. Tää on ihan tämmönen oikein vahva oranssi. Joo, niin joo. Pitää pestä. Kypsy kunnolla. Niin. Ihana. Ja kova. Ja nice. Sitten tästä voi leipoa piirakkaita jotain. Joo. Otetaanko kurkki? Pieni tomaatti. Tää on mun kämmenen kokona. Hui. Tää on se, mikä mulla oli sisällä. Nyt se on pesty. Nice. Tää näyttää ihan perfection. Joo. Yhteistyöllä. Sitten mä tein. Sitten vielä siemenestä. Nyt näkee, miten iso toi tomaatti. Manta kurkku otetaan. Nää on pieniä, kun on. Silleen, että näkyy, mitä sä leikkaat. Eli mistä se otetaan? Siitä varresta. Just, joo. Nice. Jep.
kyytiin. Mä en kestä, kun toi kori on niin ihana. Mulla on pari chiliäkin täällä. Joo. Kaikki mukaan. Mä laitan sinne burgeriin sekaan niitä. Aah. Niin sä laitoit eilenkin. Miten paljon noi lehdet? Mietit, tää on kyllä ottanut ihan jalat alleen verrattuna tähän toiseen kesäkorpitsaan. Niin, sit tostahan tuli eniten ekaan, mutta niin. Sit se jotenkin tyssäs nyt. Onkohan se toinen ensi ottanut ne elinvoimat ja nyt se toinen? Näin. Mä voisin ottaa vähän sitruunamelissaa teen. Mulla on nää pikkusakset, mä otan tätä. Niin näyttää kaikkea siksi. Alkaa olla liian pieni. Sitähän se sanoikin sä, että liian pieni kori. No mutta ihana. Niin, kun saadaan kori. Aurinko viimeiset säteet. Kori laavuskeet trimmausta. Ensimmäinen sadonkorjuuosa, vaikka mitä, kukkia, kurkkuja, luumuja, omenoita, tomaattia, kurpitsa, sitruunamelissa ja pikkutomaattia. Pidän kuplia onnesta. Mä keräsin ensimmäisen kimpun meillekin sisälle, pikkuisen syyskimpun. Tehdään itse burgereita. Täällä on nyt ranskalaiset uunissa. Tää alkaa pihvinpaisto. Me tehdään tämmöisellä grillillä noi pihvit. Ja sitten täytteet on leikattu tähän. Laitetaan iltakousi tunnelmaa tänne. Mä tykkään aina laittaa nämä kaikki valot päälle. Alkoiko meillä syyskuun alkoiko? Meidän lempari kuukaudet. Bermans. Which means kausimans.